Huomela pelaa pakkiparille Matias Veikkolalle. Veikkola saa takaisin ja heti kimppuunsa Sami Johanssonin. Kovalla paineella on lähtenyt sininen joukkue tähän otteluun ja sieltä itsketään ottelun ensimmäinen maali ja sen iskee Niko Salo. Ykköskentä sentterinä, kun 2-23 on tätä harjoitusottelua ehtinyt vain vanhentua. Todella hyvän karvauspaineen antoi sininen joukkue tähän tilanteeseen ja kyllä Niko Salolle kaikki pisteet tästä maalista. Kyllä siinä voi Sami Johanssonille ainakin henkisen syöttöpisteen antaa hyvästä tuplauksesta. Mene perille ja näin valkoisesta joukkueesta Emeli Akola palloon. Akola pelaa keskelle Rantalan kautta. Todella hieno syöttökuvia ja olipa loistava torjunta Kososelta, mutta Kainiala pääsee lyömään riparin sisään. Todella loistava syöttöralli valkoiselta joukkueelta. Sieltä Jesperi Lindforsille pelattiin tämä 1000 taalan paikka, mutta tähän vielä Kosonen venyi hienosti väliin, mutta Kainiala oli siellä pelimiehen sektorilla eli luukun edessä lapioimassa karat sisään ja se vanha valmentajan filosofia, että maalin edestä ne maalit tehdään, pätee ainakin tässä maalissa, kun Miko Kailiala tasoittaa pelin yhteen yhteen. Vasempaan laitaan Kovaselle. Hautaniemi pelaa vasemmalle Kovaselle. Kovanen jatkaa loistavasti maalin eteen ja Juha Kivilehto, tämä mies, joka ei maaleilla mässäile, mutta kovan pelimiehen elkein. Kuten viime MM-kisoista muistetaan, niin herää kovilla hetkillä ja nyt pitää katsoa hidastuksesta, että pomppaa. Kyllä se Kivilehdon mailasta menee sisään, joten olipa loistava ohjaus Juha Kivilehdeltä tässä näin. Ja sininen joukkue johtaa 2-1. Pimman tämän aloituksen ja näin Kailiala aloituksen voittaa. Sininen joukkue kuitenkin voittaa pallon itselleen. Johansson lähtee heti laukumaan, mutta valkoinen puolustus on siellä välissä ja näin Tykkyläinen valkoista joukkoista palloon. Salo ristaa pallon takaisin. Keskelle Lunde laukoo pallon maaliin ja olipa räväkkä aloitus tälle ottelun toiselle erälle. Joakim Lunde, maajoukkueleirin ensikertalainen. Niko Salon syötöstä pistää lukemat 3-1. Ja 11 sekuntia ehtii vanhentua vain tätä ottelun toista erää. Niko Salolta loistava esityö. Kahden pelaajan pihdeissä ja Lundpisuuntaan mennään. Johansson lähtee kantille, mutta siinä on Konsta Tykkyläinen hyvin peittävässä. Markkola harhauttaa sinne Lammisen sivuun ja pääsee laukomaan. Ja Markus Markkola pistää lukemat 3-2. Kun 17.56 on ottelun toista erää vanhentunut. Ja hieno harhautus Markus Markkolalta, joka nähdään aivan kohta hidastuksena. Lamminen menee täysin vipuun kokeneena puolustajana ja 2-1 avautuu Markkolalle ja Suomela. Keskeltä löytyy Kainulainen. Kainulainen lähtee laukomaan ja kyllä vain! Pallo pomppii sieltä Eero Kososen näpeistä verkon perukoille ja näin. Justus Kainulainen tinttaa pelin tasoihin 3-3 siirretyn rangaistuksen aikana. Ja kaikessa rauhassa valkoinen joukkue tämän 6-5 käyttää brutaalisti hyväkseen ja siinä ottaa Niko Salon mailasta ensin pallo kimmokkeen ja nähdäkseni Kosonen saa siihen ensin näppejä väliin, mutta jostain sieltä Kososen varusteiden kautta se loppujen lopuksi löytää tiensä. Leirityksen kokeneen pakkipari tätä sisällöntiä antamaan ja näin peli on jälleen käynnissä. Jonasson saa Justus Kainulaisen kimppuunsa. Ja Lammisen jatko, se menee suoraan valkopaitaisten lapaan ja Lastikka lähtee! Ei lähdekään laukumaan, vaan löytää takatolpalta Jussi Pihan ja Jussi Piha kääntää tämän ottelun suunnan täysin, kun lukemat ovatkin 3-4 valkoisen joukkueen hyväksi. Olipa mahtava feikkaus Ville Lastikalta, minäkin menin siihen ihan täysillä. Siinä oli koko vartalo mukana, mutta kyllä vain Lastikka näki. Takatolpalle luikkinen Jussi Pihan ja Jussi Piha, joka ei niin kummasti, tai sen koommin ainakaan maaleilla herkuttele. Yleensäkään ei varsinkaan liigapuolella. Tällä kaudella ovat syntyneet tehot 3+10 klassikin. Rantala pelaa oikeaan laitaan Lastikalle, kunnes kulmasta löytyy Kainulainen. Anteeksi, Akola! Akola pelaa loistavan syötön Ville Lastikalle ja 5-3 näkee päivän valon. Ja olipa loistava syöttö Akolalle, joka oli kaikessa oveluudessaan hiipinyt sinne kulmaukseen. Ja näin ne tilanteet kääntyvät. Koko pelin on näyttänyt siltä, että sininen on ollut niskan päällä, mutta nyt löytää Akola kyllä todella loistavalla syötöllä takatolpalle hiipineen joukkuekaverin sieltä ja siellä pieni unohdus käy. Maalin edessä yritin katsoa tuossa numeroa, oliko se Jonasson, joka unohtui. Hautaniemi viivasta, lähtee laukumaan ja kaukaa lähtee laukaus. Taisi olla vastia hieman välissä. Ja Toriseva torjuu tämän ja toiseen suuntaan Kailiala iskee pallon tyhjään rysään ja näin lukemat ovat 6-3 ja tämä ottelu se alkaa olla taputeltu. Miko Kailiala maalin tekijänä tässä tyhjässä maalissa. Ja
Tätä varmasti muun muassa Janne Lamminen harmittelee nytten toisella puolella kenttää, sillä hänellä oli loistava paikka pistää peli yhden maalin päähän, mutta sen sijaan pisti pallon seinille hyvästä paikasta. Pelaa fiksusti viivaa Matias Veikkolalle, joka jatkaa edelleen Suomelalle. Suomela roikkupallo Valtteri Kainulaiselle, ottaa rinnalla haltuun. Ei lähde vielä laukomaan ja rystyllä ujuttaa pallon loppujen lopuksi verkkoon. Valtteri Kainulainen valkoisen joukkueen toisella tyhjällä maalilla lyö nyt viimeistään lopputahdit tälle ottelulle. Ja tässä nähdään vielä uusintana taidokas haltuunotto rinnalla Valtteri Kainulaiselta, ja sen sijaan, että lähtisi kämmenelle, niin lähteekin kaikkien yllätykseksi rystylle ja ujuttaa pallon. Siitä Niko Jonaessonin vartioinnista tolppien väliin, ja lukemat taululla ovat 3-7.